Keksijän työpajasta kansainväliseksi yhtiöksi. BRP jatkaa Powersports-alan tiennäyttäjänä pysymällä uskollisena juurilleen ja noudattamalla menestystämme ohjanneita keskeisiä periaatteita. Innovatiivisuus on meille edelleen tärkeintä. Meillä on tuotanto-, tutkimus- ja tuotekehitystoimintaa 3 mantereella. Koko ajan kasvava jälleenmyyjäverkostomme palvelee asiakkaita yli 100 maassa. Maailmanluokan henkilöstömme taidot ja päättäväisyys tuottavat maailman parhaimpia ja kiinnostavimpia tuotteita. BRP panostaa energiatehokkaampiin tuotteisiin, jotka tuottavat asiakkaille lisäarvoa. Olemme sitoutuneet ihmisiin, joita palvelemme, jotka auttavat meitä kasvamaan, sekä yhteisöihin, joissa elämme ja toimimme. Tuotteidemme ajokokemus on meille tärkeä. Olemmehan itsekin kuljettajia. Lumelle ja hiekalle, vesille ja vuoristoteille, matkalle yli maiden ja mantujen. BRP tuo riemua ja jännitystä vapaa-aikaan ja tekee kaikkensa luodakseen unohtumattoman Powersports-kokemuksen.